Ihmishahmo eksoottisessa maisemassa oli 1900-luvun alun taiteessa suosittu aihe, joka symboloi kaipuuta ihmisen ja luonnon yhteyteen. Magnus Enkel yhdisti luonnon ja nuorukaishahmon tavalla, joka hämmensi taidemaailmaa. Ensimmäisellä Pariisin matkallaan vuonna 1891 nuori Enkel kiinnostui ajan suositusta taidesuuntauksesta, symbolismista. Hänen nuoruuden töitään leimasi symbolismin väriaskeettinen maalaustapa, jossa teosten väripaletti oli hyvin rajoittunut. Liukoin tummin ja vaalein värein maalatuissa, lähes yksivärisissä teoksissa oli vahva piirustuksellinen pohja. Pian vuosisadan vaihduttua taiteilijan ilmaisu muuttui maalauksellisempaan suuntaan. Teosten askeettinen värimaailma rikastui hienostuneilla sinertävillä, kellertävillä ja roosan sävyillä. Kunnes Enkel, Suomen taideelämän yhtenä johtohahmona, siirtyi kokonaan uuteen vaiheeseen, niin hehkuvaan ja värikkääseen ilmaisuun, ettei sitä Suomessa oikein osattu eikä haluttu ottaa vastaan. Heräävä fauni on Magnus Enkelin 1910-luvun värikauden keskeinen teos. Kun taiteilijan nuoruuden töitä leimasi jäntevä viiva, on tämä maalaus pelkkää väriä. Yhtään kiinteää viivaa ei näy. Panjumalalle sukua oleva taruolento heräilee raukeana auringon lämmössä. Taustalle on kuvattu heikosti erottuva vesiaihe. Se liittää maalauksen Narkissos-myyttiin, jossa nuorukainen rakastuu lähteen pinnasta heijastuvaan omaan kuvansa. Mytologiset aiheet olivat jo pitkään kuuluneet Enkelin ilmaisukeinoihin. Hän tunsi myös Faunin iltapäiväbaletin. Claude Debussyn sävellykseen tehdyn balletin kantaesitys oli kohauttanut Pariisia keväällä 1912. Ballettiesitys oli yksi, mutta ei ainoa, kimmoke teoksen maalaamiseen. Enkel on kuvannut faunihahmon lepäävässä asennossa loistavin värein. Miestä ei yleensä esitetty näin, aistillisena ja passiivisena. Eri sukupuolten kuvaamiseen liittyviä kirjoittamattomia sääntöjä oli kuitenkin mahdollista väistää. Esimerkiksi juuri sijoittamalla hahmo mytologiseen kehykseen. Enkelin fauni ylittää silti tässäkin rajoja. Rusketus kasvoilla ja käsissä ei kerro myyttisestä maailmasta, vaan työtä tekevän nuorukaisen ruumiillisesta todellisuudesta. Useimmat taidekriitikot torjuivat voimakkaasti Magnus Enkelin teoksissa esiintyvän selkeän homoseksuaalisen jännitteen. Värejä kuvattiin hajuveden tuoksuisiksi ja hahmoja
epämiehekkäiksi. Käytettiin kiertoilmaisuja ja toivottiin Enkelin kehittyvän taiteilijana terveempään suuntaan. Magnus Enkelin värikauden taide pohjautui paljolti ranskalaiseen taidenäkemykseen, uusimpressionistien väriteoriaan ja niin kutsutun puhtaan paletin väreihin. Enkel perusti taiteilijatovereineen Septem-ryhmän, joka ammensi vaikutteita ranskalaisen taiteen koristeellisuudesta ja kirkkaista väreistä. Vuonna 1914 maalattu Heräävä fauni on teos ryhmän toiminnan huippukaudelta.